ja 100. Mä sen 3, 70. Mä sen 4, varo, silta, oikein 2, 70. Mä sen 1. Heti, oikein 1, hyöreä 60. Mä sen 1, leikkaa. Oikein 90, leikkaa 250. Vasen 5, 350. Yli 100. Vasen 3, älä, sumppu. Oikein 4, ja. Vasen 2, sumppu, 100. Vasen 3. Oikein serpo, 80. Oikein 4. Vasen 1. Vasen 1, kirraa, 80. Oikein 1, leikkaa, 80. Silta, oikein 3. Vasen 3, 120. Vasen 3, pitkä, hae. Kirra 2, 80. Vasen 1. Oikein 2, leikkaa, 180. Oikein 5. Vasen 6, 300. Oikein 2, miinus, leikkaa. Vasen 3, sumppu. Oikein 90, leikkaa. Vasen 4, 400. Yli 250. Oikein 3, leikkaa. 180. Vasen 4. Oikein 2, kirraa, oli pitkä. Vasen 1, leikkaa, 120. Oikein 2. Vasen 4, oikein 2, 100. Vasen 3, 140. Oikein 90, plus, leikkaa. Vasen 1, oikein 6, 120. Varo. Vasen 3, oikein 90. Vasen 2, 140. Silta. Vasen 3, 200. Oikein 3, sumppu 250. Oikein 3, yli, vasen 2, pomppuja